nyt niinku meillä minkälaista soundia haetaan. Setti on kasassa, sitä asetellaan sitten niin tota viimeistellään asettelua. Tota D-Studio kello on jotain ehkä 11 ja vielä ihan hyvä meininki. Sä nyt sitä alakalvoa? Ei. Sä nää alakalvoa? Alaspäin. Se pikkusen. Pikkusen yli. Niin. Vai. Missä tiedät? Missä? Tää voi laittaa tohonkin, niin sit se on. Mun pitäis kiertää tää piuha jotenkin makean ohi. Todennäköisesti loppuun. Kato nyt miten tää on tässä, voi vittu! Tää, tässä pitäisi tehdä semmonen nopeutettu videokuva ja laittaa siihen se Benny Hill -tunnari. Joo. No niin, keskitytään siihen tähän olennaiseen. No niin, kuuluuko? Olisiko meidän sitten tsekata tätä itse sunkusettiin? Joo.
oliko rakenteet oikein? Tässä on vuoden 1998 Guinnessin ennätysten kirja, jossa on olennaista tietoa ihmiskunnasta ja sen saavutuksista. Kaikkien aikojen suurin keksi oli suklaalastu keksi, joka sisälsi noin 2,5 tonnia suklaata. Se on kuva. Kun se keksi on sijoitettuna jalkapallokentälle. Tää on aivan sairasta. Mitä vittua? Ei tää voi olla totta, oikeesti. Joku ihan vitun jalkapallokentän kokoinen keksi. Mitä helvettiä? On painia. Painia? That's Quay! Where? The woman! Get him! Her! Arrest that woman! Get that woman! Päivä 2, niin kuin kuuluu, niin jälleen se ainainen ihana Tomien viritys. Se on vähän... Se oli vähän se. Alhaalla. Tai, en tiedä. Siis kun toi keskitomi, se ei nyt soikki, sillä on kiva. Tää toi on hyvä. Joo, elikkä eilen tultiin paikan päälle ja saatiin rummut viritettyä. Siinä meni oma aikansa, mutta kultaisten korviemme ansiosta kaikki onnistui. Ja saatiin rumpuraidat 5 biisiin. Eli tänään jäljellä vain 3. Keitämme mokkamasterilla kahvia. Se on tärkein asia elämässä. Ilman kahvia ei voi elää. Ilman elämää ei tule levyä. Ilman levyä ei ole elämää. Se on tasan 10. Niin se meni. Alright. Kokeillaanko? Let's bow. Ei käy! Soita kompin päälle, saatana. No se oli ihan hyvä. Se oli hyvä. Ihan hyvää niinku, siis vanhaa, mutta hyvää miksauksesta, että täytyy niinku pitää itsensä virkeänä, että ei tota, jos rupee väsyttää, niin miksauskin menee niinku ihan päin helvetin. Kyllä se oikeastaan, musta se on aika siisti, sitten se on vitun raskas.
lopetus ja laitetaan räjähdys siihen loppuun. Jaa, vittu räjähdys. Se on piero siihen loppuun sitten. Joo. No, tilannehan on se, että kaikki biisit on nyt purkissa. Niitä tuli suunnitellut 8 ja ehkä yksi ekstrakin tuli sinne nauhalle. Ja nyt vaan purku ja sitten lähdetään helvettiin. Hyvältä tuntuu. Ja kyllä. Sanattomaksi vetää. Kyllä.